Moi. Moi. Me tehdään pipareita. Toi. Meitsi käy hakemaan. Vitsi, mä melkein lepsin mun käteen. Jesus. Soveltaa. Meitsi ottaa tommosen ja rupee piirtää tänne kettoa. What does the fuck say? Miksi just kettu? Mä tykkään ketusta. Elmukelmurulla on hieno kaulin. Niin on. Paras. Tää pitää tehdä superpaksu. Metsin kettu on paras. Ei mulla varmaan oo. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Se on hieno. Muumi. Haluaisin vaikka muumin. Joo! Mäkin haluan. Joo! Joo, paska. Tällä ei mahu jalat. Mä tarvin kaulinta. Ole hyvä. No tää on nyt tämmönen muumi sitten. Sä voit laittaa sille uudet jalat, ei. Sä voit lisää. Tää on hauska näin. Vitsi, mulla on niin Masterchefejä, ettei mitään järkeä. Tuliko se taas? Tää on ikinä outo. Nyt meni kyllä joku vika. Sanoisiko se lattialle? Ei. En nyt puhunut mitään lattialle. Kokkikoulu, Regina ja Iina. Tää ei kyllä näytä yhtään täheltä, mutta Ei se mitään. Ei se väärin. se on derp-tähti. Katsokaa nyt kaunis. Miksi katso? 6. Onks ne liikaa sakaria? On. Se on sen pippeli. Yksi sakara vaan liikaa. Vähän silleen. Mikä toi oikein on? Ei kaikki on ihmisetkään samaa. Mietin vähän pahoin, jos yhtäkkiä tajus, että vitsi mä olen itse asiassa allerginen ollut kardemummolle. Mä en tiedä, onko enää pipareita ihmisiä. Mitä tapahtuisi, jos kardemummalle allerginen? Minä räjähtää. En mä pystynyt pienenä syömään mitään leipää. Ei mitään, siis vaaleita leipää. Ei mitään leivonnaista. Laitettiin Virossa kardemummaa leipää. Joo, siis semmosen niinku vaaleeseen leipää. Kardemummaa? Ja siis semmosen leivonnaisiksi. Kaikki No niin, semmoset ihanat leivät. Kaikki niitä. Mä en pystynyt pienenä syömään niitä. Mä en niin paljon sitä paitsi. No, mitä mä tekisin nyt? Annetaan toisen ketun, kun ketulle pitää olla tyttökettukin. Ei poikakettu. Mikä minä teen? Minä teen tommosen toisen derpukon. Terpukko, joo. Koska tää haluaa olla iso. Eikö tää onkin joulupukki? Mä teet joulupukki. Se on derp-joulupukki. Joo. Tää on mun muumiukkele. Mutta mä piirrän tälle sitten kunnon naaman ja tuon. Mäkin teen. Sillä joka silkkyy. Ne mitään jalkoja tarvii. Jos niillä ei oo peräreikää, niin niillä ei oo jalkoja. Hei, mä teen rintaliivejä ja alushousujakin ihan kappaleen. Nää siisti. Tää se on naurattanut. Bikini täällä. Mitä? Mitä sä teet? Hei, mäkin teen tommosen kohtaan. Piparet. Kertoinko laittaa? Mä tehdään semmoset, joo, sun pitää tehdä piparet. Siis, you know what I mean. Mä en tiedä näkyykö mä tuossa kuvassa vai ei. Sitten mä oon silleen, voi näkää. Näkyykö? Tää on heilunut sinne, että sun pää ei näy. Kato miten vammainen se tästä tuli. Se on niin vammainen. Se on just tämmönen niin 2-vuotiaan piirtämä. Paris. Regina selitys taas loppuu. Very good Pac-Man. Tänä house, tänä muumi. Star. My kettu. I'm very proud of that. Tentes, R, Fishu. Kruunu. Those faces.
they very Emu. not don't like Christmas and that stuff. Yeah, you know. And then Iina's, there's enkeli, there's kello, there's a cloud, there's heart, ukkeli, joulupukki. Vihainen pukki. There's wait, I'm not gonna show that thing yet. There's Muumimamma, there's faces, Fisu, star, there is another heart, that face over there. Wait, what? Then there is this stuff, and then there is that face, and then there is that face, and this is our favorite face because it has one tooth only. It has eaten very much gingerbread, that's why it doesn't have any more tooths. And then there is our favorite thing! I mean, didn't say that. That's what she said. There are our gingerbreads, and there are my very bad gingerbreads that I don't like. And there is MasterChef Ibuka. You're like, that is MasterChef Ibuka, and she's very happy, and she just finished those things. And I cannot just get over that. Beautiful. Oh God, it has hairs on the balls. Very healthy. Yes. And I can't get over my ketto. This is very good. My ketto is very good. And Iina's stick is very good. Oh, That's what she said. Mutta ei vaan mä ollut silleen, sushi vielä selitetään voice over.